Tämä on käsittääkseni End of Augustin some-event number 5. Missä on mun helmitauluni? Number 4. Me ollaan täällä meikäläisen luona, tässä meikäläisen tämmöisessä lepakkoluolassa katsomassa ensimmäistä kertaa Broken Beards musiikki lyhyt elokuvaa. Se on melkein valmis, sitä ollaan tehty puoli vuotta. No niin, Einari. Hyvää iltapäivää. Miltä nyt tuntuu? Sä olet tehnyt näiden juoppojen kanssa tässä nyt aika kauan töitä, niin millainen projekti tämä on sulle ollut, tai mitä fiiliksiä sulla on niinku liittyen tähän Broken Beards musavideo? Hän on siis ohjaajamme. Joo, hyvää iltapäivää. Joo, mä nyt ohjannut tämän Broken Beards musavideon, tai niin kuin Petteri sitä haluaa kutsua, musiikki lyhyt elokuvan. Ja sitten pari aikaisempaa End of Augustin musavideo Marrow ja Wish Upon a Star. Mikä se biisin nimi on? Star. Joo, Wish Upon a Star. Wish Upon a Star. Niin, siis tää on niistä kahdesta edeltävästä tosi paljon erilainen, eroava projekti ollut. Ne oli molemmat soittovideoita käytännössä, vaikka Star nyt oli lauluvideo. Niin tää olisi taas tarinapainotteinen vahvasti, ja tässä soitto on niin aika minimaalisesti. Niin tähän lähteminen tää oli hauska haaste, koska tää on niin vahvasti tarinavoittoinen video, niin tää on jotain semmoista, mitä mä en ole niin ihan liikaa musiikkivideoissa tehnyt vielä. Nyt siis ruoskalla ja porkkanalla tästä selvittiin jotenkin. Ymmärrän. No, mitäs nyt sitten suoraan käännöksestä? Tämä tosiaan on erilainen musiikkivideo, mitä nuo edeltävät, mitä me ollaan tehty keskenämme. Ja mitä tää olisi taas, idea tuli taas sieltä suunnasta, joka sitten hioitui meikäläisen näpeissä johonkin suuntaan. Mutta miten tämä oli erilaista sulle tai bändille tämmöisen videon tekeminen, kun nuo pari edeltävää, mitä ollaan tehty yhdessä? Siinä pääsin nimenomaan näyttelemään ja mä pääsin siihen edes kokeilemaan kerran elämässäni sitä, että täytyy jopa kasvattaa se helvetin parta, mitä vaimo vihasi. Ja sitten kun tuli keittoa päivälliseksi, niin minäkin vihasin. Se niin kaikki semmoinen niin valmistautuminen, mietitään mitä puetaan päälle ja mitä tehdään ja millaiset maskit. Ja mä olin oikeasti niin ihan järjettömän innoissani siitä koko projektista ja olen edelleen siitä, että mikä tämä on. Ja myöskin se elokuvareferenssijuttu, mikä meillä on ollut mielessä, että siinä on monesta eri elokuvasta, mistä minä ja Jussi pidetään, niin siellä on referenssiä monesta elokuvasta, koittakaa löytää niitä sieltä, tai kirjoittakaa kommentteihin, jos löydätte jotain referenssejä, mistä elokuvista siellä nyt on viitteitä, kun siellä on monta leffaa, mitä meillä on ollut mielessä. Kaiken kaikkiaan niin semmoinen unelmaprojekti, pitkä projekti, mutta helvetti on hieno fiilis, että se valmistuu, koska tämä on ollut semmoinen 2 vuotta mielessä, todella kauan. Yes. Sen takia ehkä loppumetrit onkin vaikeampia odottaa. No joo, totta. Ja mistä johtuu, että sanoit näin? Oletko mä lähettänyt muutaman tekstiviestini kenties? Ei, yöllä. Susta ei lainkaan paistunut läpi, että sä odotat. Nothing to be done, the past day is gone. Sitten mun on pakko kysyä vielä ihan niinku vaan sen takia, kun mua itseä kiinnostaa, että mitä sulla on, kun sä kumminkin tämmöistä tätä alaa teet ihan työksesi, niin mitä esikuvia sulla on? Tuo on aika paha. Tuo on semmoinen, mitä multa on kysytty joskus aikaisemminkin, että mitkä on sun esikuvat ja mitä sä katsot ja ketä tekee hyvää kuvaa ja niin päin pois. Niin. Mun on vaikea sanoa yksittäisiä esikuvia, mutta mun esikuvani oikeastaan se räjähtää niin laajalle skaalalle, että se saattaa olla yksi hieno valokuva internetistä, mä saatan vahingossa löytää tai joku internetvideo, ja sitten on isoja ohjaajia ja isoja kuvaajia, ja sitten on pienempiä tekijöitä, ja että niin se on niin laaja skaala, ja miten mä niin ahmin niin visuaalista tavaraa sisään, niin se on eikä pelkästään visuaalista, kun niin tarinakerronta myös niin vaikuttaa niin monesta eri suunnasta. Ja musiikissa ihan samalla tavalla, en mä pysty sanoa yhtä genreä, mikä on paras. Et mä ehkä on semmoinen paskasanko, joka imee kaiken itse asiassa, koittaa sieltä pohjalta ja puristaa paskasta jotain omaa. Hienosti sanottu. Kyllä. Pyydetäänkö sitä?
Pyydetäänkö jengi sisään? Ai saatana! Suomen mittakaavassa niinku oikeasti vitun hyvä video. Mitä vittua?